päämaja Pohjoinen. Tiedustelupartio lähetetty tehtävälleen. Ei ole mitään kuulunut siitä. Ei ole ottanut ainakaan yhteyttä sovittuna ajankohtana. Ja ei havaintoa vihollisen liikkeestä omalla puolellamme rajaa. Tosta oikealta, ennemmin oikealta. Mm. Läntinen kapitalisti on kyllä eksynyt väärälle puolelle rajaa. Mä tulin tekemään tästä juttua National Geographicin. Selvä. Sotilas, tutkikaa hänet. Ei mulla. Oliko seurassanne ketään muuta? Ei. No eka mä. Mistä ylititte rajan? Se on kai. Mistä ylititte rajan? Sieltä. Mut mä oon ihan siviilinen. Selvä. Millä on mennyt sotimisesta? Pohjoinen valtiohan ei ole missään sodassa. Aika. Ei. Mehän vaan turvaamme omaa itsenäisyyttämme pahaa etelävaltioita ja ilta- ja kapitalisteja vastaan, juurikin näin. Siinä on hieno pääkallo muistutuksena siitä. Se ainakin näyttää tuolta toiselta puolelta, että te tappaisitte. Emme me ylitä rajaa. Ei meillä ole siellä mitään joukkoja. Se, että etelävaltiossa itsessään on kapina sen omia diktaattorimaisia kapitalisteja on vastaan, niin se on heidän oma ongelmansa. Ja me tietenkin kannustamme näitä ihmisiä, koska he ovat oikealla asialla, mutta me puutu siihen. Palkkaatteko te niitä jätkiä sieltä? Emme palkkaa. He ovat itse täysin uskollisesti omaa aatteensa ajajia. Okay. Hyvä amerikkalainen sneakersi. Tuosta sietäisi päätyä teloitettavaksi tässä maanpuolessa. Sen nimi on OTK. Onks tää kuollut? Haavoittunut. Mä tiedänkin. Kyllä tähän on kuollut. Mä tiedänkin tän hemmon määränpää. Varko ettei siellä ole miinoja alla. Ei Oliko sä tuomassa tätä tänne? Ei. Vietkongi on tämän kuulemma piilottu tuonne. Joo, mä autoin niitä silloin tuolla, kun ne rajasta tätä. Mikä? Onko se joku paikka? Ei koiteta sitä sen pistää nivusiivasta muuta. No, pistäkää se takaisin sinne vaan. Vittu sulla on komeat hartiat. Pistä se takaisin sinne, tehdään se väijytyshyökkäys ja haetaan hänet takaisin tuolla matkaa. Kyllä se. Pitäisikö meidän ottaa se ojan toiselle puolelle? No viedään se ojan tolle puolelle. Ota mä pääsen. Eiku. Otas, miten? Juurikin hyvin. Just noin. Kädet haarojen välistä. Kädet haarojen välistä. Niinko? Niin. Tää vähän venyy eri lailla kuin oikein. Painaa huomattavasti vähän. No muuten varmaan kuulun meitin, kun me tuo vitun nakeet tapettiin. Voi hyvinkin. Vetäkääpä tälleen, kun 80 kiloa terässä. Kylkeä sen. Tää on joku japanilainen muija, kun sen jalasta on pidetty. Ei, älä nyt. Katos, ei lapsena saanut kunnon ruokaa. Niin rakkautta.
Mitä se on varmaan? Kato kuinka minä oon harjoittaa sitten. Noniin. Tuleeko? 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 Kaksi täällä. Saiko osumaan jo? Joo, ok. Ok. Nyt viedään vanki. Mulla on vanki. Nous. Jotenkin näin. Mulla on vanki. Irti. Kuvaaja näytti teidän asekätkyt kylästä ja löydettiin ne. Se on takavarikoitu, nyt ei ole aseita enää. Nyt on pakko kysyä, miksi kuvaaja nää olis niin pahoillaan sua kohtaan, että nehän vaan sut tohon samaan tilaan kuin... Joo. Vai vituttaaks niitä se, että teikäläinen on siinä Snickersia syömässä ja ei saa mitään, eli sinne niin jakamaan kommunismissa jaetaan ja sinne niin menet jakamaan niitten kanssa. Sinne niin vankilan puolelle. Jakamaan nyt. Näinkääkö veli eilen molempia vai? Sinne niin nyt sun täytyy jakaa. Mä oon tajun puolella myös. Ja Snickersin kanssa. Me ollaan kommunisteja, me ollaan raakalaisia. Kato nyt, sotilas jakaa toisensa kanssa. Mut ne on jenkkiläisiä. Viimeiset pähkinöitä. mä oon Englannista. Saatanan, vielä pahempi kapitalistista on pahempi saatanan hippi, jolla on joku vitu hippijuttu kaulassa. Jumalauta! Ah. Tyrmäys! Kipi tyrmää! Tyrmäys! Ah. Nyt kuristetaan Suomea. Joo, oliko se musta käsiä? Anna mennä. Lähdetäänkö kattoo vai lähdetäänkö ripeä? Se on nolla, mitä se peissä. Nuoretaan. Sut tutkitaan seuraavalla kerralla pahemmin.